No niin, sais sitten oikein nopeeta aamua ja tossa justiin siitä on aikaa, kun mä liimasin tän. Kattokaas ton pään. Toi pää tosta lähti irti. Toi metalliosa. Tää ei nyt tohon halua tarkentaa tähän. Tää kamera ei halua tarkentaa siihen. Toi pää on liimattu kiinni, että se pysyy. Että se pysyisi sitten kiinni, kun se mennäs tosta, kun mun on toi järkkäri, niin se mennäs lähtee irti siitä. Ja ottakaas nyt hetki, kun mä löydän kohdan. No perkele, kun se ei meinaa mennä. Noin se meni kiinni. Ja sitten kulmijalka kiinni tähän laitteeseen näin. Noin. Sitten vaan kamera vaan suoraksi tähän näin, niin sitten se on hyvä. Perkele, kun se on löysä. Ei tää toimi, ei tää toimi. Tää on ihan paska. Anouta, kun ei meinaa toimia millään. Nyt se on kireä siinä. Sitten löysitään tosta noin. Nyt me saadaan tää suoraksi. Onko se nyt sitten suorassa? No niin, nyt kun se on sitten suorassa ja nyt voi sitten käyttää kolmijalkaa sitten tätä. Tässä sitten tätä touhuumisesta, niin ei mulla sen kummempaa ollut, että mä jatkan aamua ja kohta lähden. Kattokaas nyt, kohta lähden liikenteeseen melkein. Sanotaan, että 40 minuutin päästä lähden kohta liikenteeseen. Tai 40 minuutin päästä pitää lähteä varttiin. Varttia vaille 11 pitää lähteä liikenteeseen. Joo, semmoista jo. Kyllä se tästä iloksi muuttuu tämäkin aamu, jos mä kerkiän tämän pistää videon linjoille. Perkele, kerkiänköhän mä tämän pistää linjoille sitten tämän videon. Että. Ja tähän mä oon tyytyväinen, tähän kolmijalkaan. Tää on ehkä pitkästä aikaa paras kolmijalka, mitä mulla on iso ja sitten on tää pieni. Kolmijalka, niin tää on ehkä erittäin loistava, mutta tuntuu välillä, että toi ei pysy, mutta kyllä se liimaus pitäisi pysyä, kun se on kaksi komponentti liimaa, niin se metalliosa, missä on kierteet, niin pitäisi pysyä tässä muovissa, pitäisi pysyä muovissa niin saatanasti kiinni. Tämä pysyy tossa, jos on kaksi komponentin liimalla liimattu tohon kiinni, niin kyllä pitäisi pysyä. Pitäisi pysyä niin saatanasti kiinni, että lähtee, ettei ei pitäisi irrota muoveista, kun se nyt kähti mulla silloin, kun mä sen käytin järkkärissä kiinni, niin sitten pyöräytin sen vahingossa irti sieltä, niin se lähti irti, eikä mennyt pysyä, niin nyt mä oon sen liimannut kaksi komponentti liimalla, niin sen pitäisi pysyä niin saatanasti paikallaan, mutta joo, tämmönen tapaus tällä kertaa, ei tässä sen kummempaa, että nyt on kunnon kolmijalka, niin voisi koittaa kolmijalkaa käyttää näissä, jos kuvaa videon. Ei mulla sen kummempaa ollut tähän niin, ja sitten tuli nähtyä sellaista unta, että lukasin tästä, että mitä tarkoittaa, jos unessa auton näkee, tai jos autoilee, kun meikäläinen autoili ensiksi, oli repsikan paikalla, ettei auto, en ajanut, sit mä ajoin, mutta kun ei jarruja kytkin toiminut, niin ei melkein auto jarruttanut, melkein piti vetää 180. Mutta ei siitä sen enempää. Hyvää alkavaa viikkoa kaikille ja näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.